Terve. Terve. Yksi iso olutta. Yksi Nudelivokki kannalla ei kasva. Ollaanko teillä nudelivokki? Senellä ei ole. Ei. Siis kanavoileipä. Pekonijuusto voileipää. Joo, pekonijuusto voileipä. Yksi savujuusto kukkakaalikeito. Väga hyvä keitto. 2 kahvia. Maitola. Joo, se martsipaanikook. Missä tuorejuustokakku on? Rummipal. 2 rummipal, 2 kahvia. Suklaakakku. Vanataalin. Missä pirakka Missä pirakka se? Savu. Juusto. Ja sinkipirakka. Missä? Mitä se perunakakku teeb? Se teepää kõhu teepää väga lahti. Se on hyvä. Yksi Possu. Kampelafile. Ontasko teillä kampelafile? Ei ole. En ole. Sitten otan selle toisen ruoan. Se salatti kanalla. Ankasalat. Joo. Sitten otan selle. Sitten iso olut. Iso olutta. Onko teille alekokkia? Vaati olut. Ei. Saku original kuultuma. Otamme saku. Iso saku. No missä se vessa on? Kivennä vettä? En ole kivennä vettä. Vissi vettä on täällä. Ja vissi on kivennässä. Vissi hyvä. Yksi Hennessiä. Hennessiä Veso. Veso P. Ja, akka mitäs peruna. Mitä ne pikkat perunat on? Pikkaperunan ranskalaiset. Joo. Jäätilä. 1, 2, 3 palli. Jäätilä 3 palli ja suklaajäätilä. Ei en ole. Sitten otan sellainen mansikka. En ole sitä vanilja 3 palli. Cappuccino. Ja onko teillä lattea? No ei. Kaffe, deka. Päivänannos, lastenannos. Sitten otamme ruokalista. Tahaksi ruokalista. Okei. Lasku. Sitten 100 eurit. Mulla ei ole. Onko maksta kartilla? Mulla pole niin paljon kartilla. Mulla pole. Rahaa mulla pole. Mitä me teemme? Lämme menemmekö? Me lähme maahan sitten vaatamme suklaamaahan sitten. Paikka. Hei.